Morjens, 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 kaikki Runescape-ystävät. Minä olen todella hurja tänään ja aion napauttaa itselleni Prayerin 85. Katsokaa. Yytä ja 2. Ensin. Noin. Ja sitten kun mä oon huijannut noita, niin sitten mä tosta ton. Sitten mä syön ton fishingin. Noin. Tosta. Ja sitten tarvitsen 34 experienceä. Joten laitetaan tosta ja tosta. Ja tuosta. Kuva. Tuosta. Noin. Yeah. What? OMG. Trade. Mitä vittua? Eiks tää mukaan saakkaan sitä? Vittua. Homo peli. Homo. Anna mulle kapea. No, mennään tänne. Trade. Mitä vittua? Tänne. Anna kapea. Can you sell me Slayer kapea, please? Yes. I always want on a ostan 2 ihan varmuuden vuoksi, että on se pankissa. Kattokaa kun se sopii se, ui saatana. Mitä ääniä kuuluu? En mä tiedä kuuluuks noin, mutta mä ainakin ne kuulen. Se tuhisee tolle hassusti. Joo, se haettu. Ei tässä varmaan muuta ole. Oli kivaa. Just. Oho. Mä pystyn tekemään taikuutta. Ei saatana. Sopiiks tää paremmin? Ei. Tämä. Joo, mun geari on hieno. Sitten mennään edelleen. Mä oon taikuri. Noin. Joo, ei vittu. Tää on perseestä tää peli. Joo. Se on hieno. Ei tässä varmaan muutosta. Köyhät pippelut. Joo. Ääni